oletko valmiita uuteen videoon, uuteen tarinaan, vanhaan tarinaan, mutta... Ei sen pidemmittä puhetta, aletaan kuuntelemaan. Back to school. Huhhuh, mikä päivä. Aamulla ennen koulua otettiin kuvi, kun lapset lähtee kouluun. Sitten isukki heitti meidät semmoisella tosi siistillä avomustangilla kouluun. Koulu oli ihan kaos. Hirveästi ihmisiä ja käytäviä, mutta mä selvisin tosi hyvin. Kaikki vaikuttaa paljon helpommalta kuin Suomessa, paitsi matikka. Mutta se on siksi, kun en tiedä. Matikka sanoi enkuks. Opettajat on tosi mukavia, ne vaan heittää läppää ja on tosi rentoja. Lounaalla varsinkin tapasin uusia tyyppejä, mutta hyi, siellä oli ranskiksi, kanahampari, mansikka ja suklaamaitoja. Tuskin syön enää koulun lounasta. No, voi tulla vähän vitamiinin puutos kyllä, mutta kuulostaa muuten ihan sillä ruokaahan se. Tuskin syön enää koululuona. Sitten kun koulupäivä päättyi, äiti tuli hakemaan ja nähtiin samalla John ja Logan. Paljon puhuttu hostiskon ex-poikaystävä. Sitten mentiin ostaa koulutarvikkeet ja loppuillan katsottiin Simpsoneit ja yksi leffa. En ole vielä tehnyt matikan läksyä, mutta kun en tajua niistä mitään, huutomerkki. Ja toi kirjakin on ihan oikeasti 5 senttiä paksu. Nää kirjat on hullui, onneksi mulla on vaan yksi. Excel, Reto. Ei tää vielä lukee toinenkin päivä. Nyt on siis mennyt tasan kuukausi, kun mä oon ollut tuolla reissussa. Ei tää lukee tää yksi vielä. Elikkä paperit vihdoin kunnossa on tän päivän nimi. Tänään osasin jo vähän paremmin suunnistaa koulus, mun nukuin vähän pommiin. Sitten tutustuin taas vähän uusiin tyyppeihin. Vähän. Äikäs kun oli semmoinen, että piti kysyä parilta kaikki juttui, niin sain pariksi yhden Frankin, niin kun tutustuin siihen paremmin. Sitten kerroin Lidialle, että tutustuin joku tämmöiseen, sanoin sukunimenkin. Mä en nyt sitä sukunimeä tässä sano. Niin ei sanonut mitään. Oikeastaan äiti sitten mulle kertoi, ettei itse tunne sitä, mutta se on Lidian hyvän kaverin Pagein exä. Ja niillä oli jotenkin vaikea suhde, etten nyt tiedä, pitäisikö olla sen kaveri vai mitä ne ajattelee. Mutta ainakin se tunsi Johnin, joka tuli mulle lounaalle juttelemaan ja näyttää ruhjeitaan, kun se oli kaatunut maastopyöräillessä. Koulun jälkeen näin äiti oli laittanut e-mailia, eikä meidän kone toiminut, niin mentiin Scholteneille tulostaa vihdoin rokotustiedot. Mä siis saatan puhua välillä, että äiti, tarkoitan host äiti, tai sitten äiti, suomen äiti. Rokotustiedot harkkoi varten. Huomenna sit alkaa. Tydän. Koutsi ja kaikki oli tosi kivoja, kun tänään kävin kertois tilanteen. Ja ai niin, ihanaa. Huutomerkki sydän. Sain ajaa semmoisella mopolla Scholtenien farmilla. Tää kuuluu nyt kaikenlaisia ääniä, mutta ehkä se haittaa. Oli niin ikävä, kun osasin käynnistääkin sen, niin oli silleen, että mene vaan. Äiti sanoi, etten rikkonut rotarisääntöä, kun se oli, mitä hostäiti siis, kun se oli niiden pihalla periaatteessa. Onneksi niillä on iso piha, vai onko sitten toinen Scholtenien äiti. No, kuitenkin. Onneksi niillä on iso piha ja paljon mäkiä ja kuoppasta. Love it, huutomerkki sydän. Käytiin myös kirjamyynnissä. Kuulemma mun status kasvo redneck isä Scholtenien silmissä, kun ajoin niin hyvin. Hymiö XOXO.